ja nyt, pankaa. Niin, akka. Pankaa käät puussa. Niin, nyt pankaa. Pykkäsit Peppula seinää ja tehkää rinkit. Ja nyt tämä kiirää menee. Ja 1, 2, 3, 4, uudestaan tehdään. Koska minuukaan jää. Okei, ota mä teen niin, se on tein paljon parata. Niin ja. Ja. Everybody look at me. No okei, problem. Ja problem. Everybody look at me. Nyt ei mennä se. Joo, te voitte tehdä. Ei siis juosta se. Peppu asia. Okei, tehdään ja. 1, 2, 3. Everybody look at me. Tubli. Okei, mä otan teille näitä tehkää selissä. Ottakaa. Yksi liikutu sen niin. Ja nyt tekee niin. Jalat arske. Ja siis se. Ei tee kokko. Kokko siis. Okei, bro, pankaa niimoodi. Niin piti. Niin. Ja nyt saatte kättäkää lipistäkää. Ja se ottakaa pystyyn. Uudestaan. Sitä ei ihan lyhyesti pystyyn tehdä. Jalat. Niin. Ja jos se menee niimoodi. Jalksia. Siinä jalk. Ja siis niin. Ja näette liikutaan sellainen, että tekee Peppu rinkää. Jalat on niin just siirikään. Okei, bro, me meille ja. Just ja. Jalksia. Siinä jalk. Ja siis Peppu rinkit. Ja sisään ne oli kääntänyt alla. Ja ylässä. Ja siis kokko. Okei, bro, mennä kiireesti. Ja kähko. 1, 2, 3, 4, 5. Ja nyt teet rinkseen otsi musiikkaa. Ja siis meidän praegu ei tanssime on bro tehty nyt Triini teeb musa meile. Davai. Okei, nyt näyttää.